Moikka ja tervetuloa Ihmemutsin uuteen videoon. Istun tällä hetkellä Prisman parkkihallissa ja tarkoituksena olisi mennä tekemään viikon ruokaostokset. Ja tää on tästä hintavertailuvideoista toinen. Eli viime viikolla tuli video ulos, missä esittelin Lidlistä ostetut viikon ruuat. Ja tarkoituksena olisi nyt, että mä menisin Prismaan ja ostaisin juurikin samat tuotteet, totta kai eri merkiltä ja tuottajilta, mutta pyritään pysymään siellä niin kuin tuotteen halvimmassa päässä, mutta pyritään siihen, että samat tuotteet saatais, tai ainakin samantapaiset saatais tänään myös Prismasta. Ja sitten lopuksi katsotaan, että kumpi oli oikeasti halvempi ainakin meidän perheen viikon ruokaostoksissa. Tervetuloa uuden videon pariin! Siinä ne on ja kohta näette, että mitä ja kuinka paljon. Ja tässä on seuraavan viikon ruokaostokset. Ja tällä kertaa käytiin Prismassa. Ja katsotaan, minkälaisia löytyy ja löytyykö samoja kuin Lidlistä viime viikolla. Mini luumutomaatteja jälleen kerran kilon verran. Ja siellähän ei olekaan niitä isoja rasioita, ja ainakaan tuossa en ole löytänyt. Niin on tää 250 grammaa rasia. Mä haluaisin, että meidän Prismaan tulisi takas ne miniluumutomaatit irtona, koska tää muovin määrä on aika huikea, hurja tossa. Kaksi kurkkuu, rustinan salaatti, eli sama määrä, sama salaatti kuin viime viikon Lidlin ostoksissa. Sitten on 2 kiloa perunoita, 2 kiloa omenoita, 2 kiloa satsumia. Sitten on namipuoli. Prismasta ei löydy sitä isoa Smarties-pussia, mitä me syödään tai lapset syö, niin tämmönen testiin. Sitten näistä tykkää ainakin, sen mä tiedän. Nämä on vähän samanlaisia kuin Kindermunan ne patukat. Ja sitten suklaakeksejä. 3 pakettia myslipatukoita. Ja mä menin nyt hinta edellä, eli otin ekstran, ja ekstralla on vaan suklaapähkinä, niin mä otin niitä kaikkia sen saman. Paula-jukurtteja. Prismassa on 2 erilaista, niin otin molempia, suklaa ja vanilja. Ja siellähän ei sitä halvisversio olekaan. Smoothie-pusseja, niin näissä on tää 4, niin kuin niissä Lidlinkin. Ja niitä 3 kappaletta, niin kuin noita Lidlin oli myös. Päärynä, banaani, mansikka ja sitten omena, banaani, mango. Tästä ne tykkää ihan varmasti, tää on vähän semmonen villikortti. Jauhelihaa, ei oo semmoista yhtä se 700 gramman pakettia, niin otin 2 ja tää tuli halvimmaksi, eli 800 grammaa nyt sitten. Bratwurstissa oli nyt sitten, se ei ole lähellekään sama. Eli hinta on melkein sama kuin Lidlillä, mutta täällä on 4 tämmöistä isoa. Mä en nyt tiedä, mä en ole varma siitä kilomäärästä, että tässä on nyt 230 grammaa, että katsotaan sitten, kun mä käyn nuo kuitit läpi. Sitten tässä tulee toinen, missä on eri juttu. Eli tässä on tämä 2 × 140 grammaa pekonia, kun Lidlin XXL:ssähän on 3 tämmöistä pekonipakettia. Mutta en muista paljonko on ne grammamäärät, niin katsotaan myös tämä sitten kuiteista. Grillinakkeja. Jos mä nyt muistan oikein, niin tää on samankokoinen paketti kuin se Lidlin, eli vajaa kilo. Kanan filettä, niin en ostanut 2 400 gramman, koska tää 800 gramman tuli halvemmaksi, niin otin ton fileleikkeen kanalta sitten isossa rasiassa. Voita 1 paketti, ja sitten tulee juusto, missä on muu, ei ole sama. Eli otin juusto ihan tämmöisenä
pakettina enkä raasteena, koska mä oon olla vähän luettu mun miehen kanssa, että mitä lisäaineita ja sellaisia löytyy siitä juustoraasteesta, että se pysyy sellaisena irtonaisena ja hyvänä. Niin vähän pelästynyt tästä tiedosta, niin ostin sitten yhden kokonaisen juusto tämmöisen blogin, mutta hinta on varmasti sama ja grammamääräkin on sama kuin siinä Lidlin pussissa. Kananmunia se 10 kappaletta. Sitten on nuudeleita 3 kappaletta kananmakusena. Pakastepuolelta valkosipulipatonki. 2 sipulikuutiopussia, nuggetit ja ranskalaiset. Ja koska Prisma on lopettanut Teskon ruokien tuotannon tai tuomisen Suomeen, niin sipulirenkaita ei ikävä kyllä nyt löytynyt Prismasta. Koska se oli se englantilaisen Teskon tuomaa tuotetta. 2 pakettia makaronia ja 1 paketti spagettia. Hapan korppuja ja 2 tomaattimurskaa. Monivitamiinit, nallet. Ja nyt kun pojat on sen verran isoja jo, niin nehän syö 2 aina aamussa. Lara vetää edelleen 1. Niin tämähän menee aika äkkiä, että pitäisi miettiä sitä säästökokoa. Sitten suklaalevite. Kaakaolevite. Ja sitten ei löytynyt pieniä määriä halpoja näitä tiskiaineita, niin mä otin nyt halvimman, mitä löytyi, ja pienimmän, niin Fairin. Ja jos olisi nyt tehty ihan kunnollinen ostokset, niin mähän olisin ottanut hinnan takia sen isoimman Fairi-paketin, mitä sieltä löytyi, mikä maksaa sen vajaa 10 euroa, koska se on se, niin kuin per tabletti halvempi. Mutta koska halusin pysyä suurin piirtein samoissa määrissä, niin sen takia otin nyt tämän Fairi 22 tablettia pussin. Sitten 2 pakettia näitä WC-raikastimia, WC-kukkaa. Tämä varmaan jäi äskeisestä pakastekierroksesta. Eli vihannespussi ja 2 kiloa porkkanoita. Ja sitten kivennäisvesiä, 3 sitruunaa, 3 karpaloa. Ja viimeisenä vessapaperi. No niin, ja sitten mä unohdin nämä maitotuotejuomat. Eli jogurttia 1 litra. Edellisen ostoksen mukaan oli 2 litraa maitoa, nyt vedetään 3:lla, koska tämä oli halvempi ja se 2 litraa ei riittänyt meille. Kaurajuomaa otin nyt sen 2 litraa, mutta mä kyllä huomasin, että sekään ei riittänyt. Mä join varmaan enemmän kahvia viime viikolla. Mutta nyt on 2 litraa. Ja nyt tehdään niin, että jos se loppuu, niin sitten mä juon kahvini kevytmaidolla tai sitten ilman. Mutta en lähde nyt hakemaan. Siis se on semmoinen, mitä me ruvetaan nyt tekemään. Että sitten kun tästä viikkoruokaostoksista joku loppuu ennen seuraavan viikon ruokaostoksia, niin sitä ei lähdetä hakemaan mistään lähikaupasta, vaan sitten yritetään korvaa jollain muulla. Mehukatti. Tämä kestää meillä sen reilun viikon kyllä, voi sanoa nykyään. No niin, mutta nyt mä lähden etsiä katsoa ne kuitit ja sit palataan oikeasti. No nyt on laskettu kuitit yhteen erikseen. Ja listasin kaikki meidän ostamat tuotteet lapulle ja sitten tein tommosen, että mä raksasin aina, että kumpi, näkyykö se, kumpi on halvempi sen tuotteen kohdalla, Prisma vai Lidli. Ja täällä on muutamia tuotteita, mitkä on ollut sama hintaisia, eli ei ole eroa, mutta sitten 21 tuotetta oli halvempia Lidlissä verrattuna Prismaan. Ja 8 tuotetta oli taas halvempia Prismassa kuin Lidlissä. Mä heittelen täältä muutaman, mitkä on ollut sama hintaisia.
Mä en käy koko tätä skaalaa läpi, mutta muutamia, mitkä on ollut samahintaisia ja mitkä tuotteet on ollut Lidlis halvempia ja mitkä on ollut Prismas halvempia. Esimerkiksi yksittäin pakatut nuudelit oli Prismassa kappale hinnaltaan halvempia. Mehukatti, se iso täysmehu, tiiviste, oli täysin samanhintainen molemmissa kaupoissa. Kevyt maito on ollut Prismassa litraltaan halvempi. WC-kukka, WC:n raikastin, oli samanhintainen sekä Prismassa että Lidlissä. Samoin myös tomaattimurska ja sekavihannespakasteet. Valkosipulipatonki oli Lidlissä halvempi. Ja se, mikä mua yllätti, oli se makulähdevesi. Niin pullo oli euro 19 panteineen molemmissa kaupoissa. Mä olisin jotenkin odottanut, että Lidlissä tämä olisi ollut halvempi. Mutta vitamiininalleet oli jopa 2 euroa halvempi Prismassa kuin Lidlissä. Ja WC-paperi on sama paketti, Serlan WC-paperi, missä on se 8 rullaa, niin Lidli on halvempi, muutama 10 senttiä halvempi. Ja nakkipaketti, se 900 grammaa, niin se oli täysin samanhintainen sekä Prismassa että Lidlissä. Joko te haluatte tietää, että kumpi nyt sitten meidän ostoksista on se halvempi kauppa? Sitä ennen. Mä haluan kertoa vielä, että luumutomaatit purkissa sekä pavut tomaattikastikkeessa, niitä ei löydy Lidlistä, niin ne jouduttiin ostamaan Prismasta, niin mä oon ne miinustanut nyt sitten Prisman listalta. Ja Lidlissä oli taas sitten sipulirenkaat, mitä ei löytynyt tällä kertaa Prismasta, niin mä oon sen miinustanut sieltä Lidlin kuitista. Ja tässä nyt, tää oli aika jännä tulos. Sen mä voin sanoa, että tää oli jännä tulos, tää yllätti mut. Koska on aina puhuttu, että jompikumpi näistä on halvempi selkeästi. Mutta kumpi painaa sun vaakakupis enemmän? Bonusten määrä, kerryttäminen vai se, paljonko sä kulutat siihen kauppaan kerran viikossa, kun sä teet ruokaostokset? Kumpi on painavempi vaakakupissa? Sun ansaitsemat bonukset siitä, mitä sä käytät sinne kauppaan vai paljonko sä kulutat sinne kauppaan. Mä en ole vielä ihan, mä haluaisin ottaa selvää vielä tästä, että Lidlin ja Prisman tää bonuskertymä. Siinä on se ero, että Lidlin bonukset sun pitää käyttää, oliko se 2 viikon sisällä siitä, mitä sä oot ne saanut, ne kupongit. Ja Prisma taas, kun se on ihan käteistä sun tilille, niin se on silleen kivempi, että se on säästeliämpi. Sä voit säästää sen jonnekin muuhunkin kuin pelkkään ruokaostoksiin. Sen lisäksi Lidli on yksinään tässä bonuskortissansa. Kun taas Prisma, sä saat samalla bonuskortilla bonustaa muun muassa Prismasta, Alepasta, ABC-huoltamoilta ja Elisan puhelin- ja nettiliittymistä muun muassa. No sit niihin summiin. Summat oli kuiteissa 117,58 euroa ja 117,99 euroa. Niistä pois nämä tomaatit ja pavut ja sipulin renkaat. Lopputulos on 114,80 114,52. Mutta kumpi on kumpi? 114,80 on Lidlin. Eli meidän ostokset, viikon ruokaostokset, oli halvemmat tällä kertaa Prismassa. Se, että totta kai tilanteet muuttuu, alennuksia tulee, kuponkeja on, Lidlissä tosi hyviä kuponkeja bonuksiin. Esimerkiksi nyt sitten, kun mä kävin Prismassa, niin mä huomasin, että Lidlissä olisi tullut mun puhelimeen bonuskuponki, millä olisi saanut Satsumista -25%.
vielä pois, koska ne olivat halvempia jo muutenkin Lidlissä, mitä ne oli Prismassa. Mutta että nämä tilanteet elää, sä voit löytää jauhelihaa esimerkiksi tarjouksesta -30%, mikä tulee vaikuttaa sit siihen ostosmäärään. Ja ainakin mä ostan silloin enemmän myös sitä jauhelihaa, koska se menee suoraan pakkaseen. Eli siinä on semmoinen moni hyöty. Ja samoin noi isot paketit, niin mä suosin isoja paketteja enemmän kuin pieniä, koska se on niin kuin annosmäärältään ja ostosmäärältään halvempi. Plus niitä ei tarvitse silloin kantaa joka viikko. Esimerkiksi Firein tabletti, pesutabletit, se iso säkki, mikä maksaa 10€ Prismassa, mikä on myös ollut Lidlissä joskus samanhintainen, mutta nyt meidän Lidlistä sitä ei ainakaan löytynyt. Mutta sen kun mä ostan, niin se riittää meillä reilun kuukauden. Niin siinä tulee ihan järjettömän iso säästö, kun mä ostaisin noita pieniä paketteja joka toinen viikko esimerkiksi. Mutta mitä me nyt ollaan tästä opittu? Se, että jos mä haluaisin alkaa säästöhaukaksi, niin mun kannattaisi ruveta kattoon, että missä, tämän listan mukaan katsoa, että missä on mikäkin juttu halvempi ja puhtaasti käydä ostamassa ne tuotteet niistä kyseisistä kaupoista. Ja mulla on tullut jo kysymys, että lähdenkö mä tekemään tätä hintavertailua City Markettiin. Eli multa on kysytty, että tulisiks mä tekemään hintavertailuvideoa muihin kauppoihin, esimerkiksi City Markettiin. Ja mä en oo ajatellut tätä vielä näin pitkälle, koska Sittari ja K-kaupat muutenkin ei oo ollut mun niin kuin kauppoina. En käy Sittarissa ja muissa K-kaupan kaupoissa niin paljon, niin en oo ajatellut sitä. Otin tähän vertailuun nyt Lidlin ja Prisman, koska ne on ne kaupat, missä meidän perhe käy muutenkin ostoksilla. Niin mielenkiinnosta halusin tehdä tämmösen testin, että kumpi meidän pysyvistä viikkoruokaostostavaroista on halvempi missäkin kaupassa. Mutta laittakaa peukkuja pystyyn tälle videolle, että jos te haluatte City Marketin ja mikä olisi se toinen kauppa, vai jatketaanko tällä linjalla, eli sitten tulevat kaupat kilpailee euromääristä näiden kanssa. Toki siellä on myös sitten plussakortti City Marketissa, mikä myöskin sitten varmasti tässä vaikuttaisi tässä hintavertailussa. Mutta tällaisia erilaisia videoita ja twistejä haluan tehdä nyt tähän ruokaostosesittelyvideoille, koska nämä on suosittuja. Te tykkäätte ja mä tykkään tehdä näitä, jos näihin saa pienen twistin. Ja mä todellakin haluan tehdä teille videoita, mistä te tykkäätte. Ja seuraavaksi mä ajattelin tehdä sellaisen twistin, että kuinka mahdollisella, parhaalla mahdollisella tavalla pystyy ostamaan Prismasta tai Lidlistä muovittomasti kaikki. Pystyykö siihen? Ja miten paljon pitää tehdä asioiden eteen töitä, jotta viikon ruokaostokset saadaan muovittomasti? Lisäksi mä oon ajatellut sellaista twistiä tähän, että joku tietty määrä, euromäärä, millä meidän perhe pitäisi ostaa ne viikon ruokaostokset. Ja jos sulla on jotain muita tämmöisiä kivoja twisti-ostos näihin ostosvideoihin, niin heitä tuonne kommenttilaatikkoon idea, että millainen olisi sun twisti-ajatus näihin ruokaostosten esittelyvideoihin. Nyt me halutaan Rokinkaa kiittää, että te olette katsonut tämän videon. Ja heittäkää tosiaan peukkoa pystyyn, jos tykkäätte. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanava. Ja käy katsoa edelliset 30. Siellä on jo 30 ruokaostosten esittelyvideoa. Löytyy täältä se linkki sinne soittolista. Kivaa viikonloppua. Nähdään ensi viikolla uuden videon parissa. Moikka!